Poliisin mukaan Helsingin Ullanlinnassa lauantaina paljastunutta henkirikosta tutkitaan tappona. Lisäksi epäilystä tekijästä on paljastunut uusia tietoja. Studiossa on rikostoimituksemme päällikkö Tiia Palmeen. Mitä se tarkoittaa, että tätä rikosta tutkitaan tappona eikä esimerkiksi murhana? No ilmeisesti tässä nyt ei ainakaan ole käynyt ilmi, että tässä olisi käytetty erityisen raakaa ja julmaa väkivaltaa tai että tätä olisi kauhean pitkälle suunniteltu, koska se olisi sitten ne murhan tunnusmerkistö. Eli poliisi ei ole vielä avannut sen tarkemmin, että miksi juuri tappo, mutta oletettavasti se on juurikin tämä tekotapa, mihin ainakin tässä nyt viitataan sitten tällä rikosnimikkeellä. Ja tietysti nimike voi muuttua. Se voi kyllä aikana. Vielä muuttua tietenkin, mutta nyt tässä vaiheessa tätä tutkitaan tappona ja huomenna todellakin sitten ehkä on tämän miehen vangitsemiskäsittely. No mitä me tiedämme tästä epäilystä tekijästä, mitä uutta? No uusia tietoja on nyt paljastunut tai varmistunut tänä aamuna. Eli tämä samainen mies on ajanut perhekyydissään elokuussa 2021 mereen Helsingin Etelä-Satamassa. Ja mies ajoi autoa, etupenkillä istui hänen vaimonsa, eli tämä henkirikoksen uhriksi nyt joutunut nainen. Ja sitten autossa oli kyydissä myös 4 lasta ja koira. 2 lapsista oli tämän miehen aiemmasta liitosta ja 2 tämän naisen aiemmasta liitosta. Tiettävästi heillä ei ollut yhteisiä lapsia, mutta kaikki todellakin siitä sitten pelastui, mutta tällainen mereenajo tapahtui siis elokuussa 2021. Kyllä, ja tämä on siis siitä kuvaa, eli tässä oli kysymys siitä, että heillä oli koeajossa tällainen valkoinen Volvo ja sitten tosiaan mereenajoa tutkittiin. Miten se tutkinta silloin meni? No sitä tutkittiin siellä liikenneturvallisuuden vaarantamisena ja tämä mies sitten tuomittiin siitä kyllä sakkoihin. Ja mies sanoi seonneensa itse koeajossa ollen auton ohjauslaitteessa. Tämä auto oli haettu heille koeajoon vasta noin tunti pari ennen tätä mereenajoa. Tämä henkirikoksen uhriksi joutunut nainen kertoi noissa poliisikuulusteluissa, että mies oli halunnut näyttää lapsille meripelastuksen venettä tuossa rannassa ja he olivat menneet katsomaan sitä siihen. Ja ilmeisesti miehen oli tarkoitus pakittaa siitä pois ja hän olikin painanut kaasua ja auto oli sitten vajonnut keura edellä mereen. Sekä mies että vaimo kertoivat poliisille, että tämä oli siis puhdas vahinko ja tämä ei ollut millään tavalla tarkoituksenmukaista. Kukaan ei loukkaantunut kauhean vakavasti, mutta kumpikin näistä puolisoista kuvaili, että tilanne oli toki traumaattinen ja järkyttävä kummallekin tai kaikille siinä autossa olleille. Mm. Ja tosiaan mies sitten, hän sai sakot liikenneturvallisuuden vaarantamisesta ja tutkinta päättyi siihen. Onko nyt mahdollista, että tätäkin tapausta tutkittaisiin uudestaan nyt tämän henkirikoksen jälkeen? No voisi olettaa, että poliisi tietenkin jollain tavalla nyt kiinnittää huomiota myös tähän tapahtumaan, koska hieman eri valoahan tämä tietenkin asettuu, että jos on koko perhe kyydissä ajettu mereen, vaikka sitä nyt vahingolla on selitetty, mutta tämä on tapahtunut vain runsas vuosi ennen tätä henkirikosta. Poliisi ei ole suostunut vielä kommentoimaan näiden asioiden yhteyttä, mutta voisi olettaa, että tätäkin tapausta nyt selvitetään, että onko tuossa kuitenkin ollut mahdollisesti suunnitelmallisuutta vahingoittaa tätä perhettä jo tuossa vaiheessa. Mm. No miten tuo lauantai-henkirikoksen tutkinta nyt etenee? No, poliisi tietenkin tekee koko aika tiivistä tutkintaa ja on erittäin kiireinen tämän tutkinnan suhteen. Se on kerrottu, että huomenna todennäköisesti tätä miestä vaaditaan siis vangittavaksi, tappona tätä tutkitaan. Ja vielä tähän mennessä tätä epäiltä ei ole kuulusteltu lainkaan. Hänethän otettiin kiinni silloin heti lauantaina sen jälkeen, kun hän oli niitä jätesäkkejä kantanut siellä Ullanlinnassa. Mutta häntä ei ole siis vielä kuulusteltu lainkaan, eli siitä ei nyt tiedetä, miten hän tätä asiaa kommentoi. Eilen juuri juttelin poliisin kanssa ja he sanoivat, että tutkinnallisista syistä he kuulustelevat vasta tietyssä vaiheessa tätä miestä. Eli he tekevät nyt varmasti muuta tutkintaa ja sitten kuulustelu aloitetaan siinä vaiheessa, kun se on tutkinnan kannalta sopivaa. Tämä henkirikoksen tarkka tekotapa tai tekoaika ei ole edes vielä selvillä, koska se paljastui lauantai-aamuna, mutta nainenhan oli ollut kateessa jo koko perjantaina. Hän ei ilmestynyt silloin työpaikalle, joten tuo henkirikoksen tekoaika varmastikin tässä tarkentuu. Onko tietoa siitä, milloin poliisi seuraavan kerran tiedottaa itse lisää? Poliisi on sanonut, että tiedottavat kyllä niin nopeasti kuin pystyvät, mutta oletettavasti nyt tässä lähipäivinä ja ehkä tänäänkin jo saadaan jotakin lisätietoja varmaan huomenna sitten vangitsemiskäsittelyn yhteydessä. Ja sitä tietysti tässäkin studiossa seurataan, jos jotain uusia tietoja saadaan. Kiitoksia, kyllä. Tiia. Kiitos. Kiitos myös katsojille. Palataan asiaan pian.